Olen mukana puolue- ja valtiorajat ylittävässä Single Seat-kampanjassa. Me vaadimme yhdessä Euroopan parlamentille yhtä istuntopaikkaa. 2 istuntopaikasta aiheutuvat miljoonien kustannukset eivät ole perusteltavissa. Järjetön, aikaa ja rahaa tuhlaava 2 istuntopaikan käytäntö on saatava loppumaan. 3/4 mepeistä on äänestänyt 1 istuntopaikan puolesta. Joudumme kuitenkin matkustamaan Brysselin ja Strasbourgin väliä vastoin tahtoamme, koska asiasta voivat päättää ainoastaan jäsenmaiden hallitukset. Hallitusten onkin korkea aika nostaa kissa pöydälle ja lopetettava resursseja tuhlaileva ja kansalaisten oikeustajua koetteleva 2 istuntopaikan käytäntö.